Oikein paljon tervetuloa uuteen videoon. Tällä kertaa minä puhun siitä, että mitä mieltä mä oon vihakommenteista. Ja nämä vihakommentit liittyy enemmän mun kanavaan, että miten mä reagoin siihen, jos joku niin kuin, tiedätkö, niin kuin laittaa jotain homo, oot huono tubettaja, me hautaan niitä räppien kaa. Siis mä muistan kyllä sen ajan, kun mä olin joku 12 tai 13 ja mä otin tyyliin kaikki vihakommentit tosissaan. Nykyään mua ei edes kiinnosta, mut kyllä mä välillä kommentoin sinne takas jotain. Esimerkiksi jos joku laittaa sinne, että homo, niin sit mä sanoin, että terve homo, sä laitan takkuinen takas, niin siitähän se toinen oppi, että ei se mua loukkaa, jos mua sanoo homoksi. Mua ei loukkaa edelleenkään se, jos te sanotte minua homoksi tai kusipääksi tai millä tavalla te haluatte, koska mä teen näitä videoita sen takia, koska mä itse tykkään. Kaikilla on omia mielipiteitä. En mä pakosti edes tykkää Tuure Boeliuksesta, mut mä en kuitenkaan laita mitään vihakommenttia, koska sehän tekee omaa hommaa, niin ei sitten varmaan edes kiinnosta. Niin varmaan nyt, kun mä teen tämän videon, niin sit kaikki sanoo, että kyllähän sua kiinnostaa, jos sä teet kerta tästä videon, mutta mua ei silleen hirveästi kiinnosta, että jos joku laittaa tommosen, niin sit mä silleen katon vaan kännykältä, oho, homokommentti. Sit mä sanon, terve homo. Noin. Sit se on siinä ja sit mä jatkan videoiden tekoa. Et ennen se loukkasi niin paljon, että mä poistin mun videoita ja sit jos tuli dislikeja hirveästi, niin mä poistin video. Jos tuli dislikeja, niin mä poistin hirveästi ja mä... Tiedätte varmaan joskus, kun mä oon laittanut jotakin nykyäänkin joitakin videoita pois, niin mä tarkoitan, niin mä oon yleensä laittanut ne yksityiseksi, koska jotkut on ollut semmosia, että niissä ei ole hirveästi ollut järkeä ja se ei niinku sovi mun kanavan teemaan, niin sit mä oon laittanut sen vaan yksityiseksi, että mä voin sitten katsoa vaikka kavereiden kanssa. Että mä en välttämättä kaikkea laita aina julkiseksi, että se on niinku parempi silleen, että on välillä jotain semmosia videoita, mitä voi katsoa YouTubessa, mutta ei ole kuitenkaan julkaissut sitä silleen, että kaikki näkee. Siis mä oon kuullut tyyliin, paljon tästä on aikaa, 2 vuotta kun mä oon tehnyt näitä YouTube-videoita. Totta kai siellä on jokaisessa videossa yksi pieni homokommentti, mutta niitä voi olla myös paljon enemmänkin, että ei se tulee automaattisesti. Ja joku, joka siellä katsoo tätä videota, niin jos sä et ole vielä tubettaja, mutta sä haluaisit ryhtyä tubettajaksi, niin mä voin varoittaa siitä, että jos sä teet videoita, niin pakosti tulee niitä, että homo, oot huono, lopeta tubeaminen, vitsi sä oot huono. Esimerkiksi kaikilla laulajilla, elokuvan tekijöillä, tubettajilla kyllä, ja sitten kaikilla niinku... Niillä, jotka tekee paljon kaikkea, matskuu silleen ihan julkisesti, niin kyllähän niitä vihaajia löytyy vaikka mistä. Että ei sitä voi kukaan estää. Joku voi vaan yhtäkkiä olla silleen, että tää on ihan huono tyyppi, pitää mennä nyt taas kommentoimaan, että se voi sitten lopettaa. Mutta se ei mua niinku haittaa, jos joku sanoo, että oot huono tubettaja. Mä en tiedä, onko se siitä kiinni, että mä pukeudun vähän tälleen niinku, en ihan silleen normaalisti. Että jotkut on saanut tulkinnan musta sen takia, että mulla on silleen niinku, mä tykkään näyttää silleen niinku siistiltä ja tykkään pitää semmosia siistejä vaatteita. Ja sit jotkut saattaa luulla, että joo, toi tommonen, joka pukeutuu ihan liikaa ja laittaa itsensä liikaa, että on ihan selvästi homo, että minä käyn nyt laittamassa kommentissa, että sinä olet homo. Kyllä mä luulen, että se on varmaan tästä ulkonäöstä tai sitten jostain vaatteesta tai sitten siitä, miten mä niinku elehdin tai en mä nyt oikeesti jos lähe. No, mutta kuitenkin mä en enempää puhu tästä asiasta, koska ei tää oo hirveen tärkeä mulle, mutta ei tässä muuta. Tykkää, jos sun mielestä tää oli ihan asiallinen video, tai itsekin oot samaa mieltä, että ei se tee ihmisestä homo, jos se pitää jotain vaatteita tai näyttää silleen, että se pitäisi hirveästi kaikki siistejä vaatteita. Ja silleen, että ei kannata myöskään välittää. Ja laita kommentti alas, jos sä oot vieläkin semmonen ihminen, joka trollaa, vaikka mä en loukkaannut siitä, niin antaa tulla, no niin, pistäkää spämmiä sinne, nonni. Ja jotain muutakin voi sitten laittaa, jos on jotain, mitä haluat puhua tästä videosta, tai mitä sulle tuli mieleen tästä videosta, että kyllä mä voin vastata siihen.
jos se on semmoinen, johon mä pystyn vastata, ellei se ole jotain semmoista, josta mä en saa mitään selvää. Ja kysymyksiä voi lähettää jotain, että millä mä teen vaikka näitä videoita ja kaikkea, että missä mä kuvaan näitä. Ja se on niinku, kysymykset on myös tosi kivoja, että sit ihminen saa siitä tietoa ja sit mäkin saan siitä semmoista, että no niin, nyt joku ainakin tietää musta jotain. Mutta myös tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja tänne tulee kaikenlaisia videoita, mä en pysty määritellä, että minkälaisia, mutta aika monipuolisia. Ja kellonappia kannattaa myös painaa, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulle tulee uusi video. Ei tässä muuta. Hyvää päivänjatkoa tai milloin ikinä katsotte, se on mun puolesta. Morjens!